Kubi, ei pisi ykköset päälle. Mä nyt lähden mettää ilman lääsi. Mä en lähde mettää ilman lääkkeitä, hirviä laukku. Okei, kun mä näen ryppäämään käyttää lääkkeitä. Eli Valtteri, meidän pitää siis noita generaattoreita pistää nyt 5 porukkana ja... Onko tässä mitään, että miten voi vahingoittaa sitä mörkyä? Ei tajaa olla. Ei varmaan. Joo. Ja tuota... sen jälkeen pitää vielä löytää se ovi, mistä pääsee karkoon. Mitä tässä se oli tämä Halloween? Onko teidän näköinen tää meikän jätkä? Ihan jäätävät chicken legsit. Jäätyt. Onko kukkaan meikän kanssa? Mä oon ainakin yksin. Mikä tää mesto on? Hopkin Lake, tää on siis Halloween. Mitä nääkkö nää mun? Joo. Don, älä sanoo. No ei, mutta kun se on näkymättömänä tolleen. Muka. Ei, onko se se? Oh. Ah, se on ihan siisti. Ei, ei, mitä? Tuo on pakene. Oi. Niin vittu nää meni. Kerro mulle. Nani. Nani. Aika hänet maassa. Nani. Nani. Onko... Doni Ukonkin näytöllä meikällä ihan vitunmoista sikeileksi? Perse. Se on täällä. Hänellä on nimikin. Mitä vittu? Hän on hei. Oliko mä äsken näköisellä vai en? Noniin. Helvetti, piti lähteä just siihen suuntaan, mistä jäi. Ani. Jaaha. Joo, se on mun perässä nyt. Oh. Kukaan grunttaa ihan huolella sen. Hei! Sä oot nyt noppe! Missä toi noppe? Hei! Tää kävelee näkymättömänä paljon hiljempaa. Ja sitten siinä menee jonkun aikaa aina kun... Noi, säkin tulit siitä ovesta! Ei kun ikkunasta, mikä tuo? Ei, perse! Okei. Okay. Ah. No, nani. Nani. Ei! En mä tiedä. Onko tästä hirveesti iloa tästä näkymättömyydestä, kun se vissiin näkee kumminkin jollain. Kyllä se näkee, mutta se on vaikeampi nähdä. Niin. Se on niinku huomattavasti vaikeampi nähdä. Okei. Okay. Ja on niitä varmaan muuallakin vissiin niitä. On niitä, joo, siis ei pelkästään taloissa, mutta jos ei ole löytänyt niin. Mä sain idean, mutta... Mikä se? Valtteri juoksi. Mä sain melkein blokaattua sut, mutta... Mitä?
Mä sain melkein blokaattua sut siihen, mutta sitten en saanutkaan. Aattelikko ne vaan tuolla meikä. Vittu, tuosta ei päässy. Eikä näistä pääse ylös. Yli näistä aioista. Voi vittu. On tää niinku tällä täydellä squadilla kaikista parasta. Jep. Ei vieläkään, vekku pois! Mulla on sulle Valtteri. Oi vittu. Medkitti. Häh? Mä löysin medkitti. Hyvä. Sulle, jos sä selviät hengissä sitä. No en mä tiiä, toi äijä ei jätä mua rauhaa. En mä tiiä, mihin sä nyt meni. En mä tiedä, tarvin noista. Tiedän ihanan nahkaa kitaran mainita. Hyvä se on. Hessu. Mm. Etkö sä tosiaan nähny mua? Ei. Mä näkkinä juutut näkyvät täällä ohi. Hyvä, kun... Niin hyvä, kun Heikki on sun munkin ohi monta kertaa. Sitten kun se tehi ahtaa sitä toisiaan, niin te juoksitte mun ympärille tuiliin. Sitä mä kuumottelin, kun tosta siis... Siis tässä on... Tuntuu, että on aika pieni field of view tällä örrimörillä. Niin on kyllä, sillä on kyllä. Ja sitten kun eihän näitä mappejakaan tiiä. Ei. Niin. Se nyt ei tee tästä yhtään helpompaa ainakaan. Äiti auta! Ei! Noo! Kuoletko nää nyt? Nää kuolet nyt kerrasta, kun mä pistän sut tohon koukkuun. Eeeempä. Ekkö? No joo. Kun me pelattiin eilen sillain niinku randomeitten kanssa myös. Niin. Saanko se on sun perässä sit? No shit. Mä no, luulin, että mä asuin sua jo kerran. Aika hiljaa. No pojat. Mitenhän mä tämän nyt sanoisin? Vittu. Ai teillä on valmiina toi vitun paska. Mikä tää on? Exitti. Apua! Lupas karku! Lupasin karku. Lähtikö joku jo pois? Meikä. Don! Jätit meidät tän. Kumpi näistä Exitistä on? Valtteri, tuolta! Et voi jättää meitä tuolla! Ai niin totta. Miks mä jätin teet? Mä oisin voinut saada näitä kaikki ulos, jos mä olin auttanut. Ois sä ainakin mut voinut ihan hyvin sillä aikaa, kun tuo oli takkeja jahtaamassa. Tiedätkö nää, Valtteri, missä mä oon? V? Valtteri? En mä... Yes! Okei, mä ATP escape. Joo. Ei, vielä. Huhhuh! Äijä juotti just meikä ohi vielä tuon loppuun. Mä just spekteettasin sua se. No niin! No kun mä näen noi exitit, että missä ne on. Mutta kun sitten mä ajattelin, että siellä oli toinen exitti jossain. Ei se ollu auki se toinen. Mä siinä oottelin siinä toisella ja sitten Dick kuoli siihen pihalle ja mä että missä se toinen on? Missähän vitussa se? Mä oon kuollu. Ai mitä? Sä oot kuollu.
tää on maassa sitä, jossain. Se kato, meinasin ku sinikin ku Heikki juoksi ihan meikän vierestä siinä. Niin teki mieli sanoa, että vittu tossa meni metrin päästä. Mutta kun jos mä sen sanon, niin Heikki jos vaan kääntynyt okay, ympäri tuon takas. Pääse tota pitää. Mitä tässä missä sä olit tässä kun mä juoksin läheltä? Ai meikä. Siis... Mä olin sen puun takaa. I'm dead. Just no joo. Sen... Exitin vieressä. Fucked. Ai jaa. Mä painoin kontinuoita ja tää näköjään meni mua ennen. No. Niin, sun pitää painaa spekteittejä jossain. Miten mä nyt... Kun sakke makkaa vielä jossain. Niin? Oo. No mitä se voi tehdä? Yrittää päästä tonne exitille. Ehkä. Tai koittaa saada itteni ylös ehkä enemminkin. Miten siis sä saat itses ylös? Voiks sä saada itses ylös yksi? Kai mä voin. Eikä tää muuten jatkuis. Niin. Ei kun mitään, niin... Sä oot maassa. Kun mä hakkasin sut siihen... Toi... Tikke nosti sut ylös, kun... Onko tuo niinku tommonen... Siin, eikö ollutkin näin? Onko tuo aika, mikä tässä on? Missä vitussa se on se? Joo, se on aikas. Ei! Mä kuulin! Heikki, sä tutkit sitä ovea, niin säkki oli ihan siinä vittu vieressä. Sitten kuulit yli metrin päähän siitä ovesta. Aijaa. No niin. Nää ryömit joku puoli. No niin! Sitten kerran, siis silloinkin kun nää menit kattoo, että pääseekö sakki pois siitä koukusta, niin sä juoksit mun vierestä. Aijaa. Mä olin semmosen ajan toisella puolella, se ei yksi sitä toista puolta, mutta... Tuo oli no. Ihan hauska kyllä. Niin Heikki, siinä yhdessä vaiheessa mä semmoista sun koukkuas oli sabotoimassa. Niin. Niin sä vaan juoksit mun vierestä näkymättömänä. Ja mä vaan jatkoin siinä niitä... Siinä oli niitä tsekkejä. Ja se oli mun vieressä ja mä kaksi niitä tsekkejä siinä. Mä en tiedä, kuulisinkohan mä jotta just pistä peliään ja isomman. Oi samperi, kylläpä en, niin. Jännitti. Kun mä sitten tajusin, että mulla saattaa olla... Just että mä saatan kuolla siinä matkalla. Että... Eipä siinä voinut mitään. Doni oli moottorisahamies. Ilari moottorisahamies. Niin, oo, mulla oli kyllä eilen huonoja kokemuksia Donia vastaan pelaamisesta. Onko Don pelimies? No oli se ainakin... Hirviä mies. Oli se ainakin, joo. Pelimies. On. On ja on. Niin. Okei, okay, mikäs tää? No, tää sama kenttä. Sama kenttä. Jaa, on. Ei, mä oon ajattaa työkalupoksi. Niin mullakaan ei oo mitään itse. Joo, mullakaan ei oo. Ai, siis tätä. Niin mullakaan ei oo mitään tota. No sitten se on sama kaikille. Mitä? Mikäs tässä? Mutkin tässä on vaan 4 noita. Se on vissi aina se lopussa olevien pellojen määrä. Aivan. Oi vittu, kuka siitä käveli? Kuka toi on? Kuka nää on? Mä en tiedä yhtään kyllä mitä sä näet, mutta... Tai että mistä sä puhut? Sä te oot. Näinkö sä mut tuolta kauempaa? Joo. Vittu. On kyllä Miten vittu tuolta pääsee pakko? Sitä on kyllä pystyt vaikea päästä. Pystytkö sä juoksen vaan suoraan? Kun sä pistät sen moottorin saa. Joo, pystyn. Oi vittu! No niin.
On oo. Au. Missähän se Ilari nyt on? Jää tässä. Okei. Tässä. Meni tohon autotalliin. Noho, mitä? Mun piti alkaa struplaamaan. Nyt sanoisin Sakki, että tuota he su! Vai! Vittu kun on, sä kattoit suoraan mua päin, et juoksemaan. Siinä yhdessä vaiheessa. Mä en aina huomannut kyllä, en voi sanoa, että olisin huomannut. Nyt oli kyllä, nyt oli kyllä. Sit tossakin olisi just tehnyt hirveesti mieli sanoa, että jotakin, mutta sitten kun tietää, että sitten Don olisi tehnyt jotakin eri tavalla. Niin. Sille. Niin, niin, mutta se on mun mielestä hauskaa, että murhaaja voi puhua uhreille. Niin, mutta siis se murhaaja pitäis olla niinku silleen. Sen pitäis muteettaa kaikki. Niin. Niin, sit se vähän niinku pelais yksin ja en mä tiedä, niin. Olisiko sekään niin hauskaa. Ei, mun mielestä ei. No. Sakke, pakenee! Mä en tiedä. Mä en tiedä mihin. Tuo oli hyvä pakeneminen jääpsit. Niin olikin. Mitä tämä viglasin tuossa? Hyppi vaan eestaasta. Hyvä kun mä luulen, että paljon lähempänä kuin mitä nää oli, niin mä vaan hyppisin eestaas ihan turhaan. Mä en näe, että nää vaan tuli sitä kaukaa. Mitä täällä on niitä terminaattoreita, eli generaattoreita? Jep. Vittu. Ei tää ehkä oo, tää moottori saa jätkä kovin, kovinkaan hyvää, koska tuota, tää on niin hiton. Nopee! Nopee! Mä oon kovin vinkas. Se kerro! Te kyllä tuit justi sen sitä saatana välistä viima nimessä. En enää eili ikinä ylitä tie. Oh, ai niin mun piti struk... Aha. Mä oon niin dead. Et sä vielä, kyllä sinä aika pitkään pystyy. Oi, no niin. Ei. Okei, pakko sanoa, että mulla ehkä vähän lipes sormini. Joo. Siis hetkinen, kuka on tämän silmälläsi jätki? Meikäs. Ajaa. Ei kun niin, se oli se... Mikä automaattisesti? Niin. Joo. Se oli se liideriperkki, mitä mä eilen käytin, mutta se oli nyt se niinku upgradeattu ihan täysille. Mihin nää menit sieltä katolta? Kyllä se on kattoja, hirveen kauvassa. Olipa hyvä tilanne. Tuota,
Tyytä, onko sanottu, että mistä tiedät, että murha on lähellä? Mm. Kuuluu se sydämään, että niin, niin. Mm. Joo. Aijaa, en mä... Mulla on peli jäänyt niin pienelle, että mä varmaan kuulisko. Onko sulla heti kun peli alkoi, niin mä spawnisin generaattorin viereen ja alkoin paukuttelemaan sitä. Niin sitten mä koitin tulla sitä pois silleen, että mä vaihan vähän puolta siinä. Niin sitten samaan aikaan tuli se juttu ja se paukahti, niin piti äkkiä josta. Siis mä olin siinä generaattorin vieressä nurkassa ja äijä vaan juokseteli mun ympärillä. Siis tietysti mä kuulen tuon sun itku ja huuna. Okei, okay. Mm-hmm. Okei, okay. Niin. Siellä oli yks perkki, vihreä perkki nimenomaan, mikä oli sille, että se hiljentää 100% sitä ääntä. Mulla on se perkki. Okei, okay, se olis kyllä hyvä, se olis kyllä hyvä. Okei, mä oon aikaa kertaa nyt koukussa, että ei oo mikään hengähätä. Okei. Okay. Hooked. Onks sä hooked on a feeling? Mhm. On tässä niinku suht lähellä, ei ihan vieressä, mutta jossain pyöri. Joo. Aha. Taas juoksi tästä mun kohdalta, Don. Okei, nyt alkoi struglaus. Vittu. Juokse, suu! Ui vittu! Eikä masterplani vähän kuin saati. No se oli hyvä yritys, se oli hyvä yritys. Mä ajattelin just tuota, että teet samalla. Kävikö kuulkaa semmonen homma, että kukaan ei päässyt karvaan? Näyttäis siltä kovasti. Joo, lopettais struklaamis. Yes. GG.